Tervetuloa kaikki mukaan ehkäisevän päihdetyön osaajaverkkokoulutuksen ihan ensimmäiseen sellaiseen, jonka meidän EHYT ry:n aluetyön yksikkö nyt järjestää. Tänään on aiheena nuuska ja erityisesti nuorten näkökulmasta puhumme nuuskasta. Meillä on vierailevana luentona Hanne Munter, kollega täältä nikotiinihankkeesta EHYT ry:stä ja sitten linjojen takana Saija Himanka Pohjoisesta. Minun nimeni on Teresa Tenkanen. Mä toimin järjestöasiantuntijana EHYT ry:llä täällä Helsingissä. Ja olen myös aluekoordinaattori ja vastaan Uudenmaan alueesta. Ja jos siellä on uusia kasvoja Uudeltamaalta, niin olkaa ehdottomasti yhteyksissä. Meidän koulutuksen tavoitteena on antaa teille ajankohtaista tietoa nuuskasta ja nuuskailmiöstä juuri erityisesti nuorten näkökulmasta. Tämä on sellainen perustietopaketti 1,5 tunnissa, mutta jos olette kiinnostuneita saamaan syvempää tietoa, laittakaa ihmeesti palautetta, niin voimme sitten järjestää jatkokoulutusta vielä tästä samastakin aiheesta myöhemmin. Meillä on ensi vuonna jatkumassa nämä samat koulutukset. Meillä on luentoja, niin kuin kerroin jo tuossa aluksi, ja lopussa sitten esittelemme joitakin materiaaleja ja työkaluja teidän ammattilaisten työn tueksi. Ja tässä vielä kertauksena luennon sisältö. Ja kerron hieman alkuun vähän EHYT ry:stä. Suurin osa teistä on käynyt ehkäisevän päihdetyön osaajakoulutuksen aiemmin, ja me ollaankin lähetetty kutsu teille sen takia tähän koulutukseen. Tämä on niin kuin jatkokoulutus sille ehkäisevän päihdetyön osaajakoulutukselle. Mutta välttämättä kaikille meidän taustajärjestö ei ole tuttu, niin kerron ihan lyhyesti. Me toimitaan valtakunnallisesti kaikenikäisten ihmisten parissa, ehkäistään päihde- ja pelihaittoja, edistetään terveitä elämäntapoja ja hyvinvointia. Alkoholi- ja tupakkaan ja huumeisiin liittyen työn ohella me ehkäistään tosiaan rahapeli- sekä digipelihaittoja, mutta digitaalista pelaamista me puhutaan myös niistä positiivisista puolista. Tuo tupakka on muuttumassa nikotiiniksi, mutta tämä on vielä meidän vanhasta strategiasta, josta puhutaan näin tupakkatyöstä. Meillä on tulossa uusi strategia ensi vuoden puolella. Sosiaali- ja terveysministeriön rahoitusjärjestö STEA tukee meidän työtämme. Aluekoordinaattorit tukevat kuntien työtä ja myös teidän kaikkien kunnassa työskentelevien työntekijöiden työtä, ketkä ehkäisette näitä päihde- ja pelihaittoja omassa työssänne. Ottakaa ehdottomasti yhteyttä meidän aluekoordinaattoreiden omalla alueellanne. www.ehyt.fi/aluetoiminta löytyy kaikkien meidän aluekoordinaattoreiden yhteystiedot. Meidän työtä on kouluttaa, neuvoa ja vaikuttaa näin laajasti ajateltuna. Ja meidän toimipisteitä on Helsingin lisäksi Jyväskylässä, Kuopiossa, Lahdessa, Oulussa, Seinäjoella, Tampereella ja Turussa. Osa niistä on myös kohtaamispaikkoja, kuten elokoloja. Ole hyvä, Hanne. Kiitos, Teresa. Joo, tosiaan iltapäivä on munkin puolesta, eli mä oon Hanne Munter ja toimin projektipäällikkönä nikotiinihankkeessa EHYTissä. Ja tänään mä vähän kerron tosiaan siitä, että miltä se nuorten nuuskan käyttö tällä hetkellä näyttää Suomessa. Tosiaan noin yleisesti hän näyttäisi siltä tosiaan, että nuorten tupakointi on vähentynyt aika dramaattisesti, mutta sitten samaan aikaan nuuskan käyttö on kasvanut. Tuossa on vähän kouluterveyskysely 2019 tutkimuksesta noita käyriä sekä ton tupakoinnin osalta että sitten nuuskan käytön osalta, niin menemättä nyt sen tarkemmin noihin prosentteihin, niin voidaan kuitenkin nähdä, että hyvin eri suuntaisia nämä käyrät on. Ja se on tietysti hieno asia, että tupakointi on vähentynyt noin paljon. Se on tosi mahtava juttu. Mutta mennään katsoa suoraan nyt niitä nuuskan käytön tilannetta, koska siitä tänään meillä on puhe. Niin katsotaan niitä lukuja tarkemmin. Eli tosiaan vuonna 2019 ammatillisessa oppilaitoksessa opiskelevista pojista niin nuuskaa käytti päivittäin 20,3%. Se on toki hyvin paljon, kun ajatellaan, että kyse on aineesta, joka on siis Suomessa kielletty sen myynti. Ja silti luku on noinkin korkea. Eli edellisessä tutkimuksessa taisi olla 18%, niin siitä on tultu ylöspäin.
No sitten lukion ensimmäisen ja toisen vuoden oppilaista, nimenomaan pojista, niin siellä päivittäin käytetään 7,2% nuuskaa päivittäin. Ja peruskoululaisistakin 8-9 luokkalaisista pojista 7,6% käytti päivittäin nuuskaa. No mikä on sitten tärkeää huomata tämän nuuskan käytön suhteen on se, että sen käytössä on tosi suuria paikkakuntakohtaisia eroja. Eli esimerkiksi peruskoululaisista pojista päivittäin nuuskaa käytti Torniossa 18% ja Jyväskylässä 7,6 ja Helsingissä 5,5. Eli todella isoa vaihtelua siellä näyttäisi olevan. Ja Torniossa tietysti varmasti syynä on se, että nuuskan saanti on siellä helppoa juuri rajan takia. Siellä on Haaparannan nuuskatukut ihan vieressä, mutta siitä meille sitten kertoo tarkemmin Saija Himanka myöhemmin. Mutta kuitenkin se on hyvin erilaista eri puolilla Suomea tällä hetkellä. No sitten mikä on kanssa tapahtunut tässä viime vuosina, niin on se, että tyttöjen nuuskan käyttö on noussut. Että vaikka nuo prosentit tuolla on vielä melko pieniä, kun katsotaan, että käyrä on hyvin jyrkästi ylöspäin, mutta prosentit on kuitenkin vielä tuolla alle 10, niin on se silti noussut aika paljon tuosta parin vuoden takaisesta kouluterveyskyselystä. Eli tosiaan ammatillisessa oppilaitoksessa opiskelevista tytöistä 6,5% ilmoitti käyttävänsä nuuskaa, kun se aikaisemmassa oli 2,3. Eli nousua kyllä tapahtuu. Ja tämä osoittaa kyllä sitä, että nyt tarvii tehdä jotain tälle asialle, että ei pääsisi enää nämä luvut tästä muuttumaan rumemmiksi. No, ehkä on hyvä miettiä sitä, että mistä se sitten johtuu, että tämä nuorten nuuskan käyttö on noussut viime vuosina, mistä se johtuu ja miten se siellä nuorten elämässä tällä hetkellä näyttäytyy. Näyttäisi siltä, että nuuska nauttii tällä hetkellä tietynlaista trendiasemaa nuorten keskuudessa. Ja se näkyy muun muassa sillä tavalla, että siihen nuuskaan suhtaudutaan melko myönteisesti. Myös nuuskan käyttäjät, niin heihin liittyy myös tällaisia positiivisia mielikuvia, toisin kuin taas esimerkiksi tupakoijiin. Ja tämä on todettu esimerkiksi laadullisissa tutkimuksissa. Ja siellä se on näyttäytynyt niin, että nuuskaa käyttävät kuvataan usein tällaisiksi sosiaalisiksi, urheilullisiksi koulussa, hyvin menestyneiksi. Ja siihen ei liity oikeastaan enää sellaisia välttämättä niinkään negatiivisia mielikuvia kuin joskus ehkä aikaisemmin. Ja sitten tämä näkyy myös ehkä sillä tavalla, että on viitteitä siitä, että aikaisemmin vaikka tyttöjen nuuskan käyttöön suhtauduttiin aikaisemmin kriittisemmin ja se nähtiin vähän epänaisellisena, mutta nyt näyttää siltä, että siihen pojatkin alkaa suhtautua vähän semmoisella ajatuksella, että nuuskaa käyttävä tyttö nähdään ehkä tämmöisenä spontaanina heittäytyjänä. Kun taas sitten samaan aikaan myös se, että tyttöjen suhtautuminen poikien nuuskan käyttöön näyttäisi myöskin muuttuvan, sillä aikaisemmin se koettiin ällöttävänä, mutta nyt koska siihen nuuskan käyttäjään liittyy näitä positiivisia mielikuvia jonkun verran, niin myös sitten se nuuskan käyttökin ei sitäkään ei nähdä enää niin negatiivisessa valossa kuin ehkä aikaisemmin. Eli se suhtautuminen on kyllä muuttumassa tämän suhteen. Ja tämä näkyy myöskin vahvistamoselvityksessä. Eli 15-20-vuotiaista nuuskaa piti trendikkään 43%. Ja se on noussut aika paljon tuosta vuoden 2016 selvityksestä, missä se oli 22%. Että kyllä siellä sellaista trendimäisyyttä selkeästi on. Myöskään nuuskaan ei nähdä liittyvän merkittäviä haittoja. Ja tämä on tietysti varmaan helppo ymmärtää siinä mielessä, että on aika paljon vaikka urheilijoita tai muita julkisuuden henkilöitä, jotka käyttää nuuskaa ihan avoimesti. Ja voin ymmärtää, että se ei varmaan nuorten mielestä silloin näytä kauhean haitalliselta, jos vaikka ihan kuuluisa jääkiekkoilijakin sitä käyttää. Ja myöskin ehkä se tieto siihen nuuskaan liittyen ja myös niin haittoihin niin näyttää olevan vähän puutteellista. Mutta mennään siihen vielä myöhemmin. Sitten näyttää siltä, että sen nuuskan ympärille on tosiaan muodostunut semmoinen oma kulttuurinsa, joka näkyy aika vahvasti nuorille itselleen, mutta sitten se voi olla semmoinen asia, mitä ei välttämättä vanhemmat
tai opettajat niinkään huomaa tai tunnista. Ensinnäkin se nuuskan käyttö usein tehdään näkyväksi, vaikka siellä koulussa tai kaveripiirissä. Kaverit yleensä kyllä tietää, kuka nuuskaa käyttää, ja se yleensä myös annetaan tosiaan kavereiden tietoon, eli näkyy vaikka roskaamisena tai muuna sellaisena. Ja samaan aikaan kuitenkin nuoret osaa peittää sen tarvittaessa aikuiselta, ja siinä käydään vähän semmoista pientä kissahiirileikkiäkin. Ja nuuskan käyttö on tosiaan sosiaalista, hyvin tietysti eri tavalla kuin tupakointiaikoinaan, mutta siihen liittyy kuitenkin vahva jakamisen kulttuuri. Se, että nuuskaa jollain on ja se sitä kavereille antaa tai myy, niin se luo ihan oman dynamiikkansa sen ympärille. Ja sitä käytetään tosi paljon illanistujaisissa tai pelatessa tai muuten vaan kavereiden kanssa hengailun yhteydessä. Eli siihen kyllä liittyy ihan selvä tämmöinen sosiaalinen aspekti. No, mistä nuoret sitten sitä nuuskaa saa? Niin 86% nuorista on saanut tai ostanut nuuskaa kavereiltaan, 9% sosiaalisen median kautta, 3% kioskeista kaupasta, 6% katukaupasta. Ja sitten sitä nuuskaa toki hankitaan myös naapurimaihin suuntautuvilta matkoilta, kuten risteilyaluksilta. Tämä on nuorten terveystapatutkimuksesta tämä tieto, mutta sitten nikotiinihankkeelle selvityksen tehneen Mikko Piispan selvityksessä tuli myös ilmi se, että nuoret kertoi tapauksista, jossa vanhemmat oli sitten myös ostaneet nuuskaa lapsille, jotka sitten myivät sitä eteenpäin vaikka taskurahan toivossa. Tai sitten vanhemmat koki, että on parempi, että he hommaavat heille nuuskat, niin ei sitten tupakoi. Ja tämä sama ilmiö itse asiassa on tullut tässä nikotiinihankkeen aikana myös, kun ollaan tehty noita työpajoja nuorten kanssa, niin kyllä he kertoo tästä samasta ilmiöstä. Eli sitäkin varmaan jonkun verran saattaa tapahtua. Mutta pointti on kuitenkin se, että kun nuorella sitä nuuskaa on, niin se on aina päätynyt nuorelle laittomasti, tavalla tai toisella aikuisen kautta. Ja se on tietysti erittäin ikävää, ja se, jos joku pitäisi kyllä ennaltaehkäistä. No mistä sitten siinä tämän päivän nuuskassa on oikein kyse? Siis nuuskan käyttötavat ja itse se tuotehan on muuttunut tosi paljon tässä vuosien saatossa. Markkinoille tulee jatkuvasti uusia tuotteita. On edelleenkin jonkun verran sitä irtonuuskaa olemassa, mutta se ei suinkaan enää ole vain sitä, vaan siellä on pieniä huomaamattomia siistejä pusseja, joita sitten voi huomaamattomasti käyttää. On semmoisia ihan valkoisia, pitkulaisia, jotka ovat hyvin, hyvin ohuita ja joita on vaikea havaita. Ja sitten on myös paksumpiakin tummia pusseja ja sitten toki sitä irtonuuskaa. Mutta tosiaan se on hyvä tietää, että se on tosiaan muuttunut tässä ihan viime vuosina hyvin paljon ja se ei enää valu tai ole sellaista niin kuin sotkevaa kuin ehkä aikaisemmin. Ja myöskin se, että kaikki nuuska ei ole ihan samanlaista keskenään. Se, että mitä, vaikka minkälaisia nuuskatuotteita on Aasiassa tai Amerikassa tai Ruotsissa, niin ne kyllä eroaa toisistaan jonkun verran. Mutta se, mitä täällä käytetään, niin on toki ruotsalainen nuuska pääsääntöisesti. Ja siellä myöskin sitä tuotekehittelyä tapahtuu hyvin paljon. Ja vaikka tämä nuuska siistiytyy niin sanotusti tässä vuosien aikana, niin samaan aikaan se nikotiinipitoisuus on noussut näissä tuotteissa tosi paljon. Ja nykyään markkinoilla on jopa nuuskaa, jonka nikotiinipitoisuus on 45 milligrammaa grammaa kohden. Ja nyt mä puhun siitä ruotsalaisesta nuuskasta. Sitten on eri asia, nyt olette saattanut uutisistakin lukea näistä venäläisistä tuotteista, joissa ei välttämättä sitten ole enää kyse tämmöistä tupakkatuotteesta, vaan tällaisesta niin kuin synteettisestä nikotiinipussista, josta sitten nämä nikotiinipitoisuudet voi olla näitäkin korkeampia. Mutta joka tapauksessa ihan tämä ruotsalaisnuuskankin, niin siellä on pikkuhiljaa hilattu koko ajan tuota nikotiinipitoisuutta korkeammalle. Ja kuten äsken tuossa sivuinkin tuota tupakatonta nuuskaa, niin myös ruotsalaiset ovat alkaneet tekemään näitä niin sanottua nikotiiniannospusseja. Eli mikä on siis tällainen nuuskan näköinen pussi, mikä ei sisällä enää tupakkakasvia, vaan siinä on synteettistä nikotiinia ja selluloosaa tai muuta tällaista täyteainetta. Ja tuntuu olevan tällä hetkellä koko ajan suositumpaa Ruotsissa. Ja Suomeenhan sen tuominen on tällä hetkellä lääkelain piirissä, joten se on vähän vaikeampaakin kuin tupakkapitoisuuden nuuskan, mutta se on joka tapauksessa sellainen asia, mitä kannattaa pitää silmällä, että jossain kohti saattaa olla, että se muuttuu myös täällä sitten sellaiseksi ongelmaksi sen tuominen, jos siihen nyt sitten
jos sen maahantuonnissa nyt sitten tulee vaikka jotain uusia sallivuuksia tai sitten, että sitä ei valvota jatkossa. Mutta se tosiaan Ruotsissa tuntuu olevan hyvinkin suosittua tällä hetkellä. No tämä nuorena aloitettu nuuskan käyttö, niin se on aika uusi ilmiö. Ja varsinkin tällaisten hyvin vahvojen tuotteiden käyttö on hyvin uusi ilmiö. Ja me ei tiedetä suoranaisesti, että mitä se sitten aiheuttaa pitkällä aikavälillä. Ja tämä on ehkä se kysymys, mikä on niin kuin huolestuttava tässä asiassa, että jos hyvin nuorena aloittaa käyttää näin voimakkaita tuotteita ja se käyttö sitten jatkuu pitkälle aikuisuuteen, niin tosiaan mitään sellaista pitkittäistutkimusta ei ole sit olemassa siitä niistä seurauksista. No, pikkasen noista nuuskateollisuuden taktiikoista. No, tietysti se, että ne taktiikat yleensä on sitä varten, että nuuskateollisuus tavallaan kohdentaa markkinointia nuoriin ja pyrkii sitä kautta sitten edistämään myyntiä nuorten parissa, vaikka toki he muuta väittävät, ilman muuta näin on, että he sanovat, että nuoriin ei markkinointia kohdenneta, mutta kyllä se näyttää vähän siltä, että kuitenkin ne nuoret siellä on tärkeänä kohderyhmänä, sillä tosiaan esimerkiksi kauniilla rasioilla tai erilaisilla makuaineilla, niin niillä houkutellaan nuoria käyttäjiä. Ja se on ollut semmoinen ihan perinteinen tapa tupakkateollisuudella ja vuosia käyttää näitä kikkoja. Eli ihan tutkimuksista pystytään sanomaan se, että esimerkiksi pakkausten ulkonäkö tai makuaineet, niin ne alentaa käytön aloittamisen kynnystä ja ne myös muokkaa sitä, että miltä se, millaisia mielikuvia siihen tuotteeseen liittyy. Joku mansikan makuinen vaaleanpunaisessa rasiassa oleva tuote ei tunnu välttämättä nuorten mielestä lainkaan haitalliselta kuin sitten sellainen tuote, joka maistuu ihan naturaalilta tupakalta ja on sitten erilaisessa pakkauksessa. Että on ihan tutkimuksia siitä, että on se nikotiinituote mikä hyvänsä, niin mikä se on, mikäli se on maustettu, niin tosiaan se on se, millä nuoret useimmiten sen käytön aloittaa. Yhdysvaltalaisen tutkimuksen mukaan 81% nuorista, jotka käyttävät nuuskaa, on aloittanut sen maustetuilla tuotteilla. Ja jos sama tehtäisiin Suomessa, niin mä veikkaan, että se luku olisi vähän suurempi, sillä meillähän katukaupassa pyörii pääsääntöisesti tuommoiset mentol, mintun makuiset tuotteet. Ja se, että näihin makuaineisiin pystyttäisiin vaikuttamaan niin, että ne vaikka kiellettäisiin kaikkialta, niin veikkaan, että se yhtenä toimenpiteenä olisi erittäin tärkeä tässä nuorten nuuskan käytön ennaltaehkäisyssä. Nuuskallehan pyritään luomaan tällaista terveellistä imagoa lisäämällä tuotteisiin esimerkiksi ksylitolia, kuusenkerkkää, mustikkaa tai muuta tällaisia niin sanotusti terveellisiä aineita, joilla sitten yritetään muuttaa sitä mielikuvaa siitä tuotteesta. Tällaisilla niin sanotulla terveellisillä lisäaineilla ei tietenkään voida vaikuttaa siihen, että se tuote olisi yhtään terveellisempi, mutta sillä voidaan vaikuttaa nimenomaan mielikuvaan. No, Norjassa, jossa nuuskan myynti on sallittua, niin siellä tuli yhdenmukaiset nuuskapakkaukset heinäkuussa 2018. Ja tällä hetkellä kovasti tutkitaan sitä, että vaikuttaako se erityisesti nuorten nuuskan käyttöön. Ja nyt näyttää siltä, että joidenkin aikaisemmin suosittujen merkkien vetovoimaisuus on vähentynyt. Että kyllä sillä on merkitystä selkeästi. No sitten, jos mennään takaisin Suomeen ja siihen, että mitä nuuskaa täällä käytetään, niin toisin kuin ehkä siellä Haaparannan läheisyydessä, jossa sitten nuorilla on ehkä enemmän sitä vaihtoehtoa, että siellä on niitä purkkeja ja purnukoita ja makuja, niin muualla Suomessa usein nuoret käyttävät sitä nuuskaa, mitä he saavat käsiinsä. Ja tällä hetkellä Suomeenhan tuodaan tai salakuljetetaan tosi paljon varsinkin tätä Odenssia eli Denssia, joka on siis erittäin halpaa Ruotsissa ja sen takia sitä sitten tuodaan suuriin määrin Suomeen, jotta sitä sitten myydään eteenpäin. Ja tämä kyseinen nuuska on erittäin vahva brändi nuorten keskuudessa. Nuoret tuntee tämän merkin ihan saman tien, vaikka he eivät käyttäisi nuuskaa. Siinä kuvassa tuossa on tosiaan tämmöiset kuulokkeet, joissa tämä etikettitarra on liimattu ja tämähän on tämmöinen perusnäky
Nykyään vähän kaikkialla, eli kuulokkeissa, puhelimissa, läppäreissä näitä tarroja näkyy. Ja tästä merkistä se hyvin helposti irtoaa ja uudelleen ja on uudelleen liimautuva, ja en millään usko, että kyse on sattumasta, koska se on tällä hetkellä iso trendi nuorten keskuudessa, että täällä Suomessa noita liimataan. Mutta kyseessä on kuitenkin erittäin vahva nuuska, eli 22 milligrammaa grammaa kohden on nikotiinia, ja sen pH-arvo on myöskin korkea. Se, että pH-arvo on korkea, niin tekee sen, että se nikotiini imeytyy nopeammin ja helpommin verenkiertoon kuin silloin, jos se on matalampi. Tämä sama nuuska myös vastaa hyvin maahantuotisäädöksiin sikäli, että se on aika kevyttä, siis painaa vähemmän purkkia kohden kuin toiset merkit. Ja kun Suomeen saa sen kilon tuoda vuorokaudessa täysi-ikäinen sitä nuuskaa sieltä matkustajatuonnin yhteydessä, niin silloin näitä purkkeja saa tuoda enemmän sitten maahan, ja silloinhan se kannustaa jälleen myyntiin. No, tämä sama nuuska näkyy samaan aikaan myös suomalaisessa populaarikulttuurissa jonkun verran, niin että ihan siis merkki näkyy ja pystytään kyllä sanomaan, mistä on kyse. Ja se on toki aina vähän arveluttavaa, että näin on. Tietysti päihteellä on aina mällätty populaarikulttuurissa, se ei ole uutta, mutta tässä se on kyllä usein hyvin tällaista niin kuin merkkisidonnaista. Ja samaan aikaan tämä kyseinen nuuska on melko tuntematon Ruotsissa, eli Ruotsissa tätä ei tunnuta tuntevan. Ja sehän on sitten mielenkiintoista, jos EU:hun liityttäessä, niin Ruotsi on saanut erityisvapauden nuuskan myyntiin sillä ehdolla, että se sitten estää sen markkinoille pääsyn muihin maihin, mutta sitten kuitenkin samaan aikaan valmistetaan tuotetta, jota ruotsalaiset eivät itse ilmeisesti osta. Tein tällaisen kaavion siitä, että miten tämä äsken kuvaamani densin nikotiinipitoisuus on sitten suhteessa Ruotsissa myydympiin nuuskalaatuihin. Ja tosiaan tuolla punaisessa pylväässä on Odenssin nikotiinipitoisuus, ja sitten nämä 10 sinistä niin on sitten Ruotsissa suositumpia nuuskia ja niiden nikotiinipitoisuudet. Eli puhutaan kyllä hyvin erilaisesta tuotteesta. Ja sikäli onkin just mielenkiintoista, että jos Ruotsissa jotain väestötutkimuksia nuuskan haitoista olisi tehty, niin ainakaan sitten ihan tänne Suomeen se ei välttämättä ole sovellettavissa, koska täällä ilmeisesti käytetään eri vahvuista tuotetta. No, mistä nuoret sitten saa sitä tietoa nuuskasta? Niin he saavat sitä pääosin terveystiedon tunneilta netistä ja lehdistä, kavereilta, mutta sitten kuitenkin se, että mitä sieltä terveystiedon tunnilla tai sitten oppikirjoista kerrotaan, niin se koetaan epäuskottavaksi ja vanhentuneeksi usein. Ja nuoret usein kokee olevansa parempia asiantuntija kuin aikuiset. Nuuskaa käyttämättömät nuoret arvioi usein tietävän riittävästi ollakseen käyttämättä, kun taas sitten nuuskaa käyttävät nuoret pääasiassa kokivat tietävänsä riittäväksi voidakseen käyttää. Ja molemmilla on harhakäsityksiä tästä tuotteesta. Eli missä nuuskaviestinnässä sitten mättää, kun tuntuu, että tämä tieto siellä koulussa on semmoista, johon ei oikein uskota ja näin, niin siinä voi olla yksi syy on se, että nuuskaan liittyvä tieto ei ole usein ajantasaista oppikirjoissakaan. Siellä joskus näkyy ehkä epärealistisia väitteitä tai asioita, jotka ehkä ei ole ihan tutkimusten mukaisia. Ja saatetaan useinkin mennä sinne pelottelun puolelle, joka ei sitten kuitenkaan pitkällä tähtäimellä toimi. Se usein toimii siellä nuorempana, mutta sitten varsinkin jos ei se perustu ihan tutkittuun tietoon ne väitteet, niin sitten tai vähän vanhempana huomataan, että se ei pitänyt paikkaansa. Ja sitten saattaa käydä se, että siltä menee sitten pohja siltä valistukselta kokonaan. Olisi hirveän tärkeää se, että aikuiset on tosi hyvin perillä siitä nuorten käyttämästä nuuskasta ja nuuskakulttuurista, koska silloin nuoret ja aikuiset voivat puhua samalla kielellä ja puhuvat samasta asiasta. Ja silloin se puhe tuntuu myös tutummalta, mikä aikuisilta tulee, jos puhutaan samasta asiasta. Nuuskaa tulisi ensisijaisesti käsitellä ihan omana tuotteenaan. Ei kannata rinnastaa tupakointiin, koska niissä on ihan omat haittansa. Ja se, että jos sen rinnastaa tupakointiin, niin se saattaa vaikuttaa vähemmän haitalliselta. Ja sitä ei tietenkään haluta, vaan puhutaan niistä omina tuotteina. Nuoret elää myös hetkessä, joten sellaiset välittömät vaikutukset saattaa tuntua olennaisemmalta kuin sellaiset, mitkä ehkä teoriassa tapahtuu joskus myöhemmin. Nuuskaa tulisi käsitellä riippuvuutta aiheuttavana tuotteena, jonka haittavaikutuksia ei ole riittävästi tutkittu.
Nuoret on myös erittäin alttiita nikotiiniriippuvuuden kehittymiselle ja nuoret ei välttämättä osaa tunnistaa sitä riippuvuuden alkuoireita, mutta sitten ovat hyvin tietoisia kyllä, kun se riippuvuus on syntynyt ja se identiteetti sen nuuskan ympärille on muodostunut, niin sit se riippuvuuden tai se lopettaminen on hirveän vaikeaa. Eli riippuvuudesta kyllä kannattaa puhua, koska nuoret on sille erityisen alttiita ihan siitä syystä, että tosiaan heidän aivonsa ovat vielä muokkautuvia ja kehittyvät aina tuonne parikymppiseksi asti, niin he on erittäin alttiita juurikin sitten sillä riippuvuuden synnylle. No, nuuska näkyy koulujen arjessa valitettavasti. Näyttää siltä, että säännöt ei ole ihan yhtä selkeitä kuin tupakkaan liittyvät, vaikka tupakkalakihan ihan selkeästi kieltää sekä tupakan että nuuskan että sähkösavukkeen käytön oppilaitosten sisä- ja ulkotiloissa. Kuitenkin tupakkatuotteiden käyttöön puuttumiseksi tulisi koululla olla selkeät linjaukset, joita kaikkien olisi helppo noudattaa. Se olisi varmaan helpoin niin, että jos se lähtisi sieltä kouluun johdosta käsin, niin sitten opettajat pystyisivät sitä sitten noudattaa ja tietäisi mitä tehdä, sillä nyt se näyttäisi vähän siltä, että joissakin koulussa se on yksittäisten opettajien harteilla se puuttuminen, ja silloin se voi olla aika hankalaa. No, EHYT ry, Opetushallitus ja syöpäjärjestöt ja THL ja Valvira on yhteistyössä laatineet tällaisen oppaan tupakan, nuuskan ja sähkösavukkeen käyttöön puuttumiseksi. Sieltä saa tosi hyviä vinkkejä siihen, varsinkin mitä opettaja pystyy koulussa tekemään tämän asian eteen, että kannattaa käydä katsomassa, se on ihan ilmaiseksi saatavilla noissa linkeissä, mitkä tässäkin esityksessä on. No, osana nikotiinihanketta me tehtiin myös nikotiinituotteiden käyttökieltomerkkejä koulujen käyttöön. Nämä löytyy myös ruotsiksi. Ja niiden tarkoituksena on justiinsa se, että tuodaan esille se, että koulu noudattaa tupakkalakia kaikilta osin. Ne on saatavilla EHYTin julkaisukaupasta. Kannattaa käydä siellä linkin takaa katsomassa, jos omaan oppilaitokseen sellaisen haluaisitte. Tässä on itse asiassa kuva saman koulun ulkoseinästä tuosta vuosi sitten ja nyt. Ja siellä on nyt sitten kielletty kaikki nikotiinituotteet, kun aikaisemmin vain tupakointi oli kielletty. Ja tästä löytyy vielä tarkemmin kuvat siitä kyltistä sekä ruotsiksi että suomeksi. No, ihan lyhyesti vielä nikotiinihankkeesta sen verran, eli tosiaan toiminta-aika on 3 vuotta, alkoi vuonna 2018 ja päättyy sitten ensi vuoden lokakuussa ja saa STM:n terveyden edistämisen määrärahaa. Tavoitteena on ennaltaehkäistä ja vähentää nuorten nikotiinituotteiden, erityisesti nuuskan käyttöä ja välitystä. Meillä on kohderyhmänä yläkouluikäiset nuoret, heidän vanhemmat ja myös opettajat. Ja tässä sitten tosiaan ollaan noudatettu sosiaalisen markkinoinnin periaatteita siltä osin, että ollaan tehty laadullinen selvitys tämän hankkeen alle, missä me juuri näitä selviteltiin, että miten se nuuska näyttäytyy siellä nuorten arjessa. Ja myöskin ollaan osallistettu kohderyhmiä kaikissa toimenpiteiden suunnittelun vaiheissa. Ja sitten Nuuskakoukku viestintäkampanja on osana hanketta. Se on lähes vuoden mittainen ja se koostuu eri kohderyhmille suunnatuista kampanjaviikoista. Aikuisten kampanjaviestit löytyy Facebookista ja Twitteristä ja nuoret taas tavoitetaan sitten Buena Talkin Instagram-kanavalta. Ja kannattaa käydä katsoa kaikki aikaisemmat viestit, mitä meillä on tullut hankkeesta tämän Nuuskakoukun puitteissa hashtagillä Nuuskakoukku. Eli Facebookissa ja Twitterissä löytyy sillä hashtagillä kaikki meidän viestit. Ja myös sivu www.nuskakoukku.fi. Sinne on koottu videomateriaalia ja muuta tietoa. Eli vähän semmoista syvempää tietoa kuin se, mitä mä nyt ehdin tässä lyhyessä ajassa kertoa, niin on kyllä koottu sinne ja sieltä sitten löydettävissä. Mutta siinä minun esitykseni. Kiitos Hanne todella paljon sinulle hienosta asiapitoisesta esityksestä. Ja seuraavaksi tosiaan voitte esittää kysymyksiä Hannelle. Otetaan muutama kysymys tässä. Noi kyltit, mitä mä sanoin, niin kuin kysyttiin siis tuolta, että onko materiaalit maksullisia. Nämä nikotiinikäyttökieltokyltit, ne löytyy tosiaan julkaisukaupasta niin, että ne on ilmaisia kaikille. Nämä peruskoulut saavat sen siis myös postimaksutta, mutta sitten muille kouluasteille niin postimaksujen hinnalla lähetellään, mutta itse kyltti on kyllä ilmainen kaikille. Ja nämä julisteet, mitkä kuuluu sitten osana tosiaan
nuuskakoukkukampanjaa, niin niitä on saatavilla myös sitten Subject Aidin kautta pian, eli tämmöinen koululle jaettava materiaalipankki, ne on ilmaisia sitä kautta. Ja sitten myös julkaisukauppaan pyritään saamaan ne tässä lähiaikoina, ja ne on siellä sitten myöskin postimaksujen hinnalla, muuten paitsi peruskouluille kaikki on ilmaisia myös postimaksujen osalta. Tämä siksi, että tosiaan hankkeen kohderyhmänä on yläkouluikäiset, niin sen takia sitten lähetellään myös heille ilmaiseksi. Kyllä. Ja tuossa vahvistama Mika Piipponen myös laittoi, että on saatavilla sellaisia kylttejä, missä jos sitä tupakkalakitekstiä, niin vaikka mika.piipponen@ehyt.fi sähköpostilla voi niitä tilata. Esimerkiksi nuorisotiloille, että siellä on nuorisotyöntekijöitäkin paikalla, niin teiltä osalta ehkä sattuu tämmöinen jo löytyä. Seuraava kysymys. Usein kysytään, montako kiekkoa yhdessä kilossa omaan käyttöön voi tuoda, esim. Odenssia. Eikö se ole näin, että se vähän vaihtelee? No se vaihtelee hyvinkin paljon, että tosiaan ne on eri painoisia, mutta tämän Odens nimenomaan se sillä tavalla niin vastaa näihin maahantuotisäädöksiin, että se on se yksi purkki painaa vähemmän kuin muut, joten sitä saa tuoda siihen kiloon useamman purkin. Kun sitten jossain toisessa joku purkki voi maksaa, painaa vaikka 20 grammaa ja Odensa mielestäni joku 10 grammaa, niin se on Ja myös useamman tornin mahdollisesti. Joo, kyllä. Sitten. Juuri näin, joo. Useamman tornin. Oman tietämykseni mukaan Saija Himangalla on myös näistä tietoa seuraavassa esityssä jonkun verran, niin Saija voi vielä tarkentaa kyllä, sitten. Joo. Sitten vielä, minkä myönteisen olon nuuska tuo? Mitä positiiviseksi koettuja vaikutuksia nuuskalla on? No varmasti se nikotiini vaikuttaa, sehän on kuitenkin tällainen mielihyvää aiheuttava aine. Ja sitten tietysti se, että yleensä siinä alkuvaiheessahan sieltä tulee sitä pahoinvointia ja muuta, mutta sitten kun se elimistö tottuu siihen nikotiiniin ja tulee siitä helposti riippuvaiseksi, niin siitähän se koetaan tietenkin, että se rauhoittaa ja helpottaa oloa ja auttaa keskittymään, koska usein kyseessä on sitten tämmöinen vieroitusoireiden hoito. Ja varsinkin nuuskan kohdalla, niin se voi olla, että se on pitkiä aikoja siellä huulessa ja se olo siitä, että se tarvii koko ajan, niin on aika tyypillistä. Että useinhan siinä tosiaan kysy siitä vieroitusoireen hoidosta. Hyvää iltapäivää kaikille. Eli mä oon Himangan Saija ja toimin nuorisoalan osaamiskeskus Vahvistamossa verkostokoordinaattorina vielä tämän vuoden loppuun ja sitten siirryn tuohon Pohjois-Suomen EHYTin aluekoordinaattoriksi takaisin. Ja mä tuohon Odenssiin vielä palaan tuohon, että paljonko sitä saa tuoda, niin Odenssin purkithan on 10-18 grammaa purkin paino, eli niitähän saa tuoda niitä kevyempiä, sitten vaikka 100 purkkia siihen kiloon ja sitten niitä vähän painavampia vähemmän. Eli 10 tornia Odenssia sitä saa tuoda, tätä kevyempää Odenssia. Löytyy tietysti vielä kevyempiäkin tuotteita, jopa 6 gramman sitten ihan mininuuskia. Mä oon tosiaan 6 vuotta tätä nuuskaa tässä nyt miettinyt ja pohtinut tässä EHYTillä. Ja sitä ennen tietysti nuuska on ollut näkyvissä jo Suomessa. Mä muistan, mä oon aikoinaan 90-luvun alkupuolella ollut opiskelemassa liikunnan alaa tuolla Erkkilän urheiluopistossa, niin kyllä oli meidän opiskeluryhmässä oli paljon poikia, jotka käytti nuuskaa, mutta siihen aikaan se oli irtonuuskaa. Ja niitä merkkejä ei ollut läheskään niin paljon kuin mitä sitten. Mutta kyllä tämä niinku tätä ilmiötä, kun alkanut katsomaan, niin mä haluan nyt vähän teitä mietityttää tämän ilmiön taustoista ja pohdituttaa sitä kautta, että miten me ollaan tähän tultu ja löytyisikö nyt jotain semmoisia juttuja, että me voitaisiin muuttaa tämä kehityksen suunta, koska nuuskan suosio on kasvanut koko ajan. Ja 2014 Swedish Match, joka on Ruotsin isoin nuuskateollisuustuottaja, ja mikä Ruotsin valtio omistaa ison osan tästä tupakka- ja nuuskatuotteita tuottavasta yrityksestä, niin julkaisi omilla nettisivuillaan tämmöisen, että mitä näitä suosituimpia nuuskan käyttäjäihmisiä. Eli tästä löytyy sen ajan huippu-urheilijoita ja osa pelaa vieläkin tai osa ui vieläkin. Sitä löytyy muusikkoja, huippukokkeja, ralliautoilijoita, jalkapalloilijoita, Ikean omistaja jo edesmennyt. Ja pyrittiin tällä sitten tuomaan sitä niin kuin tässä Suomeen kohdistuneessa markkinoinnissa, että käyttäjiä on paljon ja hyvin erilaisia ja menestyviä ja nuoria, hyvännäköisiä ihmisiä.
Ja tässä on sitten muun muassa nuuskateollisuus myös niin kuin tekee aika paljon semmoista niin kuin pyrkimystä siihen, että jos on joku bändi tai joku urheiluseura tai urheilija tai muuta, niin niille lanseerataan omia nimikkonuuskia. Ja tässä on Motorhead sai oman nuuskansa kanssa 2014. Eli pyritään antamaan semmoista kuvaa, että sä oot saavuttanut jotain hienoa, sä saat oman nimikkonuuskan. Eli nuuska on vähän niin kuin palkinto, että sulla on oma nimikkonuuska. Myös nimikkonuuskia tässä vuosien aikana on tullut myös kaupungit on hankkinut nimikkonuuskia, muun muassa Ooren laskettelukeskuksilla ja Ooren kaupungilla on omat nimikkonuuskat, joka on toisaalta aika mielenkiintoinen ilmiö, koska Ooressa myös tehdään paljon työtä tämmöisen niin kuin nikotiinittoman kunnan maineen eteen. Mutta sitten toisaalta lanseerataan omat nuuskat. Aika ristiriitainen juttu. Ja jos mä vertaan nyt tästä niin kuin 14 tänne kohta 20, niin tämähän tämä tuotteiden kirjo on kasvanut. Jotkut tuotteet on hyvin vähän aikaa myynnissä, ja jotkut tuotteet on sitten niin kuin on suosikkeja ja ne toimii pitempään. Mutta paljon tuotetaan niin kuin koko ajan uutta, uudenlaisia makuja. Ja niin kuin Hanne sanoi, niin semmoista mielikuvaa siitä, että nuuska olisi terveellistä ja nuuska olisi niin kuin kaikin puolin hyvä juttu. Et kyllähän se tsylitoli esimerkiksi niin antaa semmoisen mielikuvan ihmisille, että tässä olisi niin kuin suuystävällinen nuuska, mutta eihän niin ole, että se tsylitolin määrähän on ihan minimaalinen siinä, eikä sillä ole suuterveyden kanssa mitään tekemistä, mutta sillä lailla annetaan ihmisille kuva siitä, että tämä on hyvä juttu. Ja tässä nyt mennään siihen sit sitä, mitä se tapahtuu tuolla Haaparannan puolella. Eli Haaparantahan on niin kuin iso nuuskan tuoja koko tänne Suomen alueelle. Ja sieltä käydään paljon hakemassa, haetaan omaan käyttöön, haetaan myytäväksi, haetaan hyvin niin kuin moninaisesti niitä tuotteita. Siellä oli vielä semmoinen 5 vuotta sitten oli 5 liikettä, sitten niistä taas jotkut on hävinneet ja on tullut uusia tilalle. Aika useet Haaparannan kaupasta on niin, että siellä on tuotevalikoimassa on nuuskaa, irtokarkkeita, jotain karkkeja ja sitten energiajuomia ja limonaadia. Tämä tuntuu olevan se niin kuin suosituin yhdistelmä. Ja ehkä sillä sitten houkutellaan myös perheitä. Et se Pohjois-Suomen tai pohjoisen alueen isoin karkkikauppa Candy World, niin kyllähän sekin otti nuuskat mukaan sitten myyntivalikoimaan hyvinkin radikaalisti, koska nuuska tuottaa kaupoille paljon rahaa. Haaparannan kaupunginjohtaja on sanonut, että Haaparannan tärkeimmät niin kuin elinkeinon tukijalat on Ikea ja nuuska. Eli kyllä se siinä näkyy. Ja tämmöisiä kylmäkaappeja, kylmähyllyjä löytyy niistä kaupoista sitten riippuen kuinka isoja kauppoja on, niin hyvin paljon erilaisia. Ja sitten tietysti on aina kauppoja, jossa tapahtuu niin sanottu laatikkomyynti. Ja se laatikkomyynti on jotenkin niin kuin, mä aina välillä vietän aikaa, niin no nyt en ole parin vuoteen viettänyt semmoista koko päivää. Että jossain siellä Nuuskakairan tukku on isoin myyjä siellä Haaparannan puolella, niin siinä semmoinen muutaman tunnin istunut ja katsellut autosta, että miten se nuuska kulkee siinä ja minkälaisia ostajia. Käynyt jututtamassa niitä ostajia aina välillä ja vähän niin kuin sillä lailla katsonut sitä profiilia, että minne päin on viemässä ja mitä. Ja ihmiset aika avoimesti juttelee, että ei ne tunne niinkään uhaksi mua. Ja siinä on sitten näkynyt myös tämä laatikkomyynti. Eli ostetaan kokonaisia laatikkoja. Laatikossa voi olla 24 tornia esimerkiksi. Ja tornissa on 10 purkkia sitä nuuskaa. Eli niissä saadaan sitten jo isoja alennuksia. Ja halvimmillaan esimerkiksi Odessin Golden Raita, niin sitä saa 70 senttiä purkki. Ja 70 senttiä purkki ja sen katumyyntihinta on 3,5 euroa–5 euroa, riippuen vähän missä päin Suomeen ollaan. Niin et se, miksi sitä tuodaan niin paljon Suomeen, on myös se, että siinä jää myyntivoittoa tosi reilusti. Kun jos me katsotaan jotakin muita suosituimpia nuuskia, niin ne on 2,5–4 euroa purkki. Ja jos sä joudut myymään sen vitosella, niin se on aika pieni voittomarginaali. Se ehkä tekee sen. Kyllähän niin kuin myyjän markkinat tässä näkyy, että pyritään saamaan mahdollisimman paljon voittoa.
Et se on hyvin selkeästi näkyvissä. Ja ehkä tässä mulla on niinku semmoinen, mistä tämä sitten vähän niinku Suomessa alkoi. Jos muistatte tämän Sisun kampanjan, tämmöinen oli tienvarsimainoksissa ja netissä ja joka paikassa oli tämmöinen Sisun purkkamainos, joka oli vähän tuollainen nuuskarasian näköinen rasia. Ja sitten siinä oli, niinku, että älä jauha PA paskaa. Ja paskahan tarkoitti irtonuuskaa. Ja kyllä tässä jäi miettimään, että oliko tämä meni aika semmoisella rajalla, että oliko tämä niinku pussinuuskan mainoskampanja vai ei. En tiedä, mutta pelottavasti kyllä tämä antoi vähän semmoista kuvaa. Että kyllä meillä riikutaan näillä rajapinnoilla tosi paljon. Ja sitten mä en oikein tiedä, että kuka niihin puuttuu. Valvira on tietysti meillä valvova viranomainen, mutta ne on hyvin tarkkoja ne Valviralle. Tai niin kuin lain ohjeistukset, paljonko prosentteina saa näkyä mitäkin ja miten voidaan viitata ja muuta. Joo. No silloin vielä 5 vuotta sitten ja 4 vuotta sitten, niin myös tupakkamerkit tuli hyvin vahvasti niin kuin nuuskas näkyviin. Nyt näitä ei ole enää olemassa. Eli silloin ajateltiin, että se niin kuin menee läpi nuorille paljon helpommin ehkä sillä lailla. Ja nuoret olikin sitä mieltä, että on aika hienoa, jos mulla on Marlboron nuuskaa. Tai kamelinuuskaa. Mutta sitten ei se enää ole niin kuin semmoinen pointti. Ja nämä on vetäytynyt pois. Mä en ole nähnyt näitä enää muutamaan vuoteen yhtään missään näitä. Jenkeissä näitä on myytävänä edelleen, mutta Ruotsin puolelta en ole löytänyt kyllä enää. Eli tässä tämmöinen pieni vivahde, mikä tuli siihen. Et ehkä ajateltiin jotenkin, että tupakasta nuuskaan siirtymistä alennetaan sillä tai jotain muuta, että se on sama merkki. Ja sitten niin kuin Hannekin sanoi, niin nämä vahvat nuuskathan on niin kuin tullut kans. Ne on ollut meillä 5 vuotta myynnissä. Nämä oli nuuskateollisuudet, jos vähän niin kuin yhden kauppiaan kanssa juttelin, niin hän sanoi, että se oli vähän niin kuin vitsi ensin, että tämmöisiä alettiin niin kuin myymään Suomen puolelle lähinnä. Ja sitten nämä menikin niin hyvin läpi, että nämä jäi niin kuin myyntiartikkeleiksi. Ja näitä myytiin ensin semmoisissa irtokarkkirasioissa, semmoisissa isoissa, missä oli 1000 pussia. Ja sitten ne alkoi menemäänkin, ne maksoi aika paljon, mutta se alkoi menee kaupaksi. Ja myyntiartikkeleista tämä Siperia on edelleen vahvin niin kuin annospussina, koska tämä painaa 1 gramman. Ja se Arctic Exploder, niin se on 0,8 grammaa painaa se pussi, vaikka siinä on 45 milligrammaa. Että siinä on, tämä on käyttöannoksena kaikista vahvin. Ja tästä sanotaan edelleenkin, että isot miehet sanoivat, kun ne ottaa, vaikka ne olisi käyttänyt nuuskaa pitkään, semmoista keskivahvaa nuuskaa, jossa on se 20 milligrammaa suunnilleen grammassa nikotiinia, niin ne sanoivat, että tästä menee pää sekaisin ja tämä vie vähän niin kuin jalattomaksi. Tästä tulee semmoinen niin kuin nikotiinipäihtymystila. Näin ihmiset kuvailee sitä tilaa tämän käytöstä. Ja nämä tuli sitten hiljalleen myös semmoinen 4 vuotta sitten nämä valkastut nuuskat. Jotenkin kun tuossa Hannekin sanoi noita naisille ja tytöille suunnatuista jutuista, niin silloin alkoi tulla lehtikirjoituksia ja tutkimuksia just näistä hampaiden värjäytymisestä ja hampaiden kuntoon, että miten nuuska vaikuttaa. Ja jotenkin aika äkkiä tuli sitten markkinoille tämmöiset ihan valkastut nuuskat, josta väitettiin, että vesipesulla, eli puhtaalla vedellä pestynä se tupakkakasvi, niin siitä on saanut ihan vitivalkosta. Mä en tiedä, minkälaista supervettä Ruotsissa on, mutta en ainakaan kyllä usko, että suomalaisella vedellä, vaikka kuinka sitä lämmittää, niin saa pestyä valkoiseksi tupakkakasvia, mutta niin ne väitti. Ja näitä on markkinoilla aika paljon, ja nämä on aika suosittuja ollut, koska nämä ei sitten värjää niitä hampaita niin paljon. No, tuossa oli vähän lyhyt katsaus, mutta missä me ollaan nyt sitten tänään menossa? Sosiaalinen mediahan pyörittää tätä hirveästi. Tuossa on jos mietitään, niin meillä on tässä jalkapalloilijoita ja he niin kuin on kauhean aktiivisesti niin kuin nyt Keski-Euroopasta. Ja tässä on englantilaisen jalkapalloilijat, se Lionel Messi pelaa Espanjassa tietysti, mutta tässä on tämmöinen feikkikuvaus tästä Messistä, mutta tämä pyöri hirveästi tuon jalkapallon MM-kisojen aikana, kun oli Venäjällä, niin tämä kuva. Niin on annettu semmoista kuvaa, että urheilijoilla on, mä näytän tuon Messi, mikä oikeasti se kuva olisi ollut tuossa, niin että urheilijat käyttää. Viime vuonna Saksan Sportspiegel, joka on tämmöinen sportschau,
Urheiluruutu Saksassa, niin siinä haastateltiin saksalaisia jalkapalloilijoita ja sitten haastateltiin saksalaisia jalkapallon valmentajia ja sitten siinä oli sellainen lääkäri ja se lääkäri kertoi, että joka neljäs Bundesliigan pelaajista, eli miesten korkeimmalla tasolla Saksassa pelaavista, niin käyttää nuuskaa päivittäin. Mutta Keski-Euroopassahan tämän tuotteen nimi ei ole nuuska, vaan se on purutupakka. Ja EU sallii sen purutupakan myynnin, mutta Suomen lainsäädäntö ei salli. Eli täytyy huomioida. Ja nuorillehan saadaan tämmöisellä kuvamanipuloinnilla ja näiden kuvien muunnoksilla, niin saadaan tehtyä ihan kaiken näköistä uskottavaa tarinaa siitä, että nuuska on ihan jees. Joo. No sitten tämä urheiluun liittyvä nuuska, niin tämä on mun mielestä aika semmoinen niin kuin pitkään ilmiönä ollut jo. Ja se on ehkä semmoinen nuuskamarkkinoinnin niin kuin semmoinen tietynlainen tukijalka se urheilu, miten se kuuluu sinne. Eli ultrajuoksija Juuso Simpanen, joka harrasti kumminkin ennenkin jo paljon niin kuin lajeja, niin hänestä oli tuossa Itä-Savossa juttu tämän vuoden helmikuussa ja kertoi siitä, että kuinka nopeasti siitä jäi sitä nuuskasta koukkuja, kuinka siitä tuli miellyttävä ja rauhallinen olo, kun puhuttiin noista positiivisista vaikutuksista. Ja siihen jää nopeasti koukkuja ja lopettaminen ei ole aina niin helppoa. Et kyllä aika monen nuoren kanssa on käynyt keskustelu lopettamisesta. Ne sanoo, että en mä ole yhtään koukussa ja tämä on tosi helppoa lopettaa tämä käyttö. Mutta sitten kun ne oikeasti niin kun lopettaa, niin sitten saattaa kulua viikkoja ja sitten niiden taskuista löytyykin taas uudestaan nuuskaa. Ja sitten se alkaa kotona taas se uusi keskustelu. Et ei se ei ole helppoa se lopettaminen, vaikka ajattelee, että en ole riippuvainen. Että onko se sitten sosiaalisesti riippuvainen vai onko se psyykkisesti riippuvainen vai fyysisesti, niin siinä on sitten tietysti ne kolme riippuvuuden eri muotoa. Ja sittenhän tämä urheilukin hyvin vahvasti, olette varmaan seurasitte tuolta myös lehdistöstä ja Yle raportoi tätä Nuuskakairan Tukun, joka on se isoin myyjä siellä Haaparannassa, niin niiden mainostamista täällä Oulun Kärppien jääkiekkopeleissä, että näähän pyöri yli 5 vuotta nämä mainokset. Täällä ensin tämä ylämainos ja sitten viime keväänä ilmestyi myös tuonne kaukalon laitamainos sitten tähän Nuuskakairan Tukkuun. Ja siinähän lukee kyllä, että limsaa, vitamiineja ja karkkia sitten siinä seuraavassa pyörähdyksessä. Mutta jos tätä tarkemmin miettii, niin aika hienosti nuuskarasian näköisen mainoksen he ovat saaneet tuonne meidän Oulun jäähallin kattoon. Ja nyt ne on poistettu, siitä käytiin. Palviira tutki sitä ja totesi, että tämä sensuroitu täyttää kyllä kaikki ehdot siihen, että tämä saisi olla näin näkyvillä, mutta sitten Oulun kaupunki oli sitä mieltä, että Oulun kaupungin tiloissa ei saa mainostaa nikotiinituotteita ja jäähalli on Oulun kaupungin omistuksessa ja Kärpät sitten joutui luopumaan tästä mainostamisesta. Mutta pitkään käytiin vääntöä, missä minäkin olin mukana ja keskusteluissa, että mitä tässä tehdään, mutta kyllähän tämä näyttää nuorille aika huonoa. Kärpillä on aika iso vaikutusvalta täällä pohjoisessa nuorilla varsinkin, että jääkiekko on yhdistävä tekijä ihan tuonne Inariin Utsjoelle asti, josta saa ostaa niitä Kärppien fanituotteita vaikka monesta paikasta. Se, että jos Kärpät suhtautuu positiivisesti. Tässä on myös tämä, että kuinka paljon se on sitten näkyvissä tämä nuuska meidän nykypäivässä. Että jos mennään taaksepäin noin 10 vuotta, niin eihän meillä oikein ollut televisio-ohjelmia eikä yhtään mitään, missä olisi nuuska näkynyt. 6 vuotta sitten meillä alkoi näkymään jonkun verran ruotsalaisissa poliisisarjoissa ja jonkun verran muutenkin. Ja sitten meillä alkoi näkymään myös poliisit TV-ohjelmassa. Alkoi olla aika usein, että oli nuuskan käyttäjiä kuvassa. Ja nuuskarasioita näkyi myös. Mutta sitten kun nyt menee tähän tämän vuoden aikana, kuinka paljon näkyy, niin aika paljon moneen paikkaan tuli ihan selkeästi nuuska näkyviin. Ja se on arkipäivistynyt se nuuska. Et melkeinpä harvemmin näkee enää
niin kuin aika vähän tupakoitsijoita tai tupakkarasian niin kuin sivuja tai mitään niin kuin telkkarissa. Että kyllä sen alkaa olemaan näkyvillä enemmän tuolla niin kuin nuuska-asiat. Täällä esitetään kysymys, että kuinka kauan paljon käyttö Suomessa vähentyisi, jos Haaparannasta ei enää nuuskaa saisi Suomeen tuoda? Aika paljon, aika isosta osasta Suomeen vähentyisi. Se on joku 27 miljoonaa euroa se liikevaihto nuuskakairan tai noissa nuuskatukuissa tuolla Haaparannan puolella. Eli sitten kun lasketaan, niin kyllä se on ehkä isoin tekijä, mistä Suomeen tuodaan. Ja silloin kun oli muutama vuosi sitten, oli näitä pakolaisia tulossa tuolta rajan takaa Suomeen myös Haaparannan kautta, niin silloin kun rajat oli paljon tiukempaa kiinni, niin se näkyy selkeästi siitä, että nuuskaa ei ollut saatavissa. Niin ensinnäkään se oli huomattavasti kalliimpaa katukaupassa ympäri Suomea, ja sitten sitä ei ollut niin kuin näkyvissä eikä saatavilla myöskään paljon missään. Jos Haaparannasta suljettaisiin rajat, niin huomattavasti vähenisi. Paitsi jos tietysti ajatellaan, että siinähän on pitkä raja myös ylöspäin, että ei se että sitten Haaparanta suljettaisiin seuraavassa taajamassa olisi myynnissä, niin ei se sitten taas sinänsä vaikuta. Ja kyllähän aika paljon myös talvella, niin semmoiset, jotka haluaa turvata jotenkin, niin käyttää jääteitä. Jäätettiät ei ole niin valvonnassa. Ja kyllä varmaan kohta alkaa olla jo, täällä on niin paljon pakkasta ollut ja lunta, että osa jääteistä tuon rajan yli menessä, niin alkaa olla käytössä jo. No, tässä on sitten tämmöistä norjalaisesta TV-sarjasta Kotikenttä. Ja tässä on niin kuin jalkapallo ja nuuska yhdistetty tosi niin kuin syvällisesti. Eli tässä muun muassa se naisvalmentaja, joka menee valmentamaan miesten korkeimman tason joukkuetta Norjassa, niin tekee kokoonpanoja nuuskarasioilla. Ja tässä on kuva siitä, että sen yhden pelaajan vaimo on menossa synnyttämään ja se toivoo, että hän saa nuuskan ennen kuin se synnytys alkaa. Ja sen kaveri ei antanutkaan, mutta sitten kun se mies sieltä pelistä kesken saadaan sinne synnytyssairaalaan, niin se antaa vaimonansa nuuskan ja synnytys voi alkaa. Ja tämä piilomainonta, tämä on jotenkin musta aina tuntuu vähän hankalalta. Tässä on JVG:n poitsut, jotka aika monessa paikassa kyllä jotenkin aina nuuskan ottaa esiin ja pyöräyttelee rasioita tai muuta. Ja TV4 oli tämä Mad Cook Show. Ja siinä on pojat ottaa tuolta jääkaapista Ettanin nuuskapurkkia ihan selkeästi näkyvillä. Ja kyllä mun mielestä oli piilomainontaa ihan selkeästi, mutta ei tämä pyöri monta kuukautta Suomen televisiossa. No sitten nämä tarinat niin kuin tuossa siitä Odensista, niin Odenshan on luonut tarinansa myös tänne taustalle. Ja tässä näkyy nyt tätä Odensin sometarinaa. Eli Odenshan on meidän skandinaavinen vanha jumala. Ja sen ympärille on luotu nuorille tämmöinen tarina, joka herättää paljon tunteita. Ja nuorten mielestä on hienoa tämmöinen skandinaavinen jumalatarina. Ja näitä kuvia sitten löytyy erilaisista somekanavista nuorille suunnattuna tämän Odenssin mainoksia, että tarinallisuus on hyvin vahvasti esillä näiden tuotteiden tämmöisessä niin kuin markkinoinnissa. Ja somekanavilla se markkinointi tapahtuu tosi paljon nykyään. Että sieltä, ja sitä on niin vaikea valvoa, ettei kai sitä valvo kukaan pysty valvoa. No sitten aina sitten tämä toinen juttu on tietysti tämä, tuossa on toi toinen vasemmalla puolella oleva kuva, niin Facebookin Marketplaceiltä joka päivä ainakin täällä Oulussa löytyy, ei ne ole mitään suljettuja ryhmiä eikä mitään muutakaan. Sieltä löytyy, myydään nuuskaa ja voi ostaa. Se on tämmöinen tunnin puolitoista tuo mainos siellä esille ja sitten ne poistaa sen siitä. Mä oon ollut sitten poliisiin myös yhteydessä, mutta poliisi sanoi, että ei sille oikein voi tehdä mitään. No sitten tässä toiselta puolelta löytyy yhden mun sukulaisen lasten huoneen seinä tai nuorten seinä ja menin sitten sinne huoneeseen ja ihmettelin, että mistä tässä on kyse. Eli ihan puhtaasti vanhemmat oli sitä mieltä, että on hienoja värikkäitä tarroja, niin nuuskapurkeista just näitä irtotarroja liimattu sitten seinään oikein paljon ja laitettu. Ja vanhempien mielestä ei tässä ollut mitään niin kuin hämminkiä. No sitten me niitä revittiin ilta pois, mutta vanhemmille ei ole tietoa eikä osaamista, niin kuin Hanne sanoi, että
ettei ymmärretä, mistä on kyse tässä hommassa. Ja sitten niin kuin mä sanoin, niin nämä pureskelupussit, joita on niin kuin laillisesti ympäri Eurooppaa myydä, mutta Suomessa ei saa myydä, niin nämä on. Mutta näillä on hinta tietysti, että tässäkin näkee, että tämä on Kreikasta ja tässä on 6 € ja 5,50 € on noiden purkkien hinnat. Ja samoja tuotemerkkejä, samoja purkkeja, ihan samanlainen tuote, mutta siinä vaan lukee, että puraise pussia kevyesti 2 kertaa ja laita sitten ylähuulen alle. Eli kierretään lakia, kierretään EU-tupakkadirektiiviä. Tästähän voisi höpöttää vaikka koko päivänkin, mutta ja nythän oli muutama viikko sitten, jos teillä oli nuoret jutteli tai ketkä tahansa jutteli, että oli nuuskaa vähän hankalammin saada, niin Haaparannassa oli 2 viikkoa semmoinen Ruotsin tullin tehotarkkailuviikot, olisiko niitä 2 viikkoa sitten. Niin ei päässyt ihan niin paljon ehkä kulkemaan tavaraa sitten ympäri Suomen, kun tarkkailtiin vähän enemmän. Toi Oodensin hinta on, nyt kun siihen pitää tulla 20 pussia, siinä on ollut 14 ja 16, niin se on nousemassa semmoiseen yhteen 40, sanoi kauppias viime viikolla, kun kävin jututtamassa, että 1,40 tulee varmaan olemaan suunnilleen se rasiahinta, kun siihen pitää nyt tavaraa uuden Ruotsin tupakkalain mukaan pistää nyt 20 pussia, eikä enää 14. Nuuskan vierottautumisesta. Tämä on iso kysymys tietysti, nuuskan vierottautuminen, koska nuuskassa on niin paljon nikotiinia. Ja mä oon jutellut monen lääkeedustajan kanssa, ketkä on näitä tupakan korvauslääkkeitä olleet noissa tapahtumissa markkinoimassa, että miten ne kokee niin kuin nuuskasta vierottautumiseen, mutta ne ei oikein osannut vaan antaa vastausta. Mä luulen, että tässä kannattaa neuvoa nuorta menemään apteekkiin ja kertomaan, kuinka vahvaa tuotetta käyttää niin kuin yleensä ja kuinka paljon. Ja voi olla, että joutuu käyttämään useampaa rinnakkaisvalmistetta sitten, että on semmoinen ammattitaidollisesti hoidettu tupakka- tai nikotiinivieroitus. Et siihen ei välttämättä 1-2 mg nikotiinipurkkaa auta, jos ei niitä sitten jauhaa aika paljon koko ajan. Tärkeintä on siis antaa nuorelle informaatiota siitä, että pyytää ammattilaisilta esimerkiksi sieltä apteekista apua tähän sopivan tuotteen ja sopivan määrän löytämiseksi. Ja kyllä se näkyy tuossa niin kuin siinä Haaparannan, miten sitä kulkeutuu, että kyllä se niin kuin ympäri Suomen on ne autot ja kyllä ne ihmiset tulee ympäriinsä. Paljon on sellaisia salakuljettajia, jotka on ihan tavallisia perheen äitiä ja isiä ja ne käy hankkimassa niin kuin vähän lisää rahoitusta perheen hankintoihin tai muihin. Ja ne voi olla, että ne tekee vuodessa 1 tai 2 matkaa Keski-Suomesta, Etelä-Suomesta. Jos niillä on jotain sukulaisia pohjoisessa, niin samalla tekee matkaa. Tai käyvät jossain laskettelupaikassa. Näkyykö pitkäaikaisen käytön haittoja? Meillä ei ole tällä hetkellä tutkimusta vielä tästä. Sanotaan, että se uusi sukupolven nuuska on ollut markkinoilla 5 vuotta, niin 5-6 vuotta nyt, niin meillä ei ole tällä hetkellä vielä olemassa tutkimustulosta siitä, mitä haittoja siinä olisi. Mä oon itse tuossa semmoisten, ketkä on nyt käyttänyt nuuskaa 5-6 vuotta, niin miettinyt aika paljon, aika monella niistä ihmisistä, ketä mä tunnen tai tiedän niistä, niin on ollut mahan kanssa ongelmia. Mä mietin, että onko siinä jotain, mutta tutkimustuloksia tällä hetkellä ei ole. Aika vähän tehdään tutkimusta. Minkälaisia sanktioita, niin tämä on tietysti verohyödystä tulee ja laittomaan kauppaan ryhtymisestä ja muusta. Mutta mä oon nyt yhtä semmoista isompaa keissiä seurannut ja musta on jotenkin, se kestää hirveän kauan se oikeusprosessi. Se on nyt ollut 2 vuotta se oikeusprosessi tuolla Etelä-Suomessa menossa, jossa mä oon niitä salakuljetukseen ryhtyneiden ihmisten kanssa myös jutellut ja käynyt niiden kanssa sitä keissiä läpi aika paljon. Niillä oli siitä niin kuin isot rahalliset hyödyt, huomattavan isot. Minä en tiedä koko elämässäni niin paljon rahaa, mitä ne siinä pyöritti siinä bisneksessä. Ja silti tällä hetkellä 2 vuoden aikana niin niille ainoana, mitä ne on tullut, niin ne on saanut 20 000 sakot.
Mutta en tiedä, se on oikeusprosessi kesken. Odotan mielenkiinnolla, mitä sieltä tulee vielä sitten, että mitä ne saa. Mutta paljon nollia oli siinä, mitä ne niin kuin on saanut sitten sen bisneksensä pyörittämisessä rahaa. Ja tuossa vielä tuosta, että minkälaisia sanktioita, niin ne ei ole jotenkin kanssa ollut, kun mä olen ympäri Suomea vähän seurannut niitä, niin ne ei ole aina niin kuin ihan yksi yhteen. Että vähän riippuu, en mä tiedä, riippuuko se niitä. Siinä on monta eri seikkaa. Tietysti onko niillä sitä tavaraa jossain säilössä ja onko ne jääkö ne siitä myymisestä kiinni ja hyvin moninaisesti, että toi on varmaan poliisin ja tulli osaa siihen paremmin vastata. Himaka Saija, Oulu kiittää. Siirretään takaisin studioon. Kiitos paljon, Saija. Se on vähän erilaista toi pohjoisen näkökulma tähän nuuskaan. Teillä on ihan oma kulttuuri siellä, niin aina mielenkiintoista kuulla ympäri Suomen vähän, että minkälaista se siellä on. Ja varmaan teistä monet, ketkä työskentelette lasten ja nuorten kanssa jollakin tavalla, mietitte, että onko mitään käytännön työkaluja, materiaalia olemassa teidän oman työn tueksi. Ja kyllä jonkun verran löytyy erilaisia myös tupakkaan ja muihinkin nikotiinituotteisiin, mutta myös nuuskaan liittyviä materiaaleja ja toimintamalleja, käytännön työkaluja. Ja mä aion niistä nyt kertoa sitten seuraavaksi hieman lisää. Meillä Eheytä ry:ssä on muutama vuosi sitten aloitettu tällainen nuuska-agenttitoiminta. Kerron siitä kohta enemmän lisää. Sitten on Smoke Free -kilpailu ja Smoke Free -rastirata-materiaalit, jotka ovat ihan maksuttomia. Ja tämä Smoke Free -kilpailu on se sama kilpailu, mikä on 30 vuoden ajan jo ollut käynnissä. Ja jatkuu edelleen. Siinä on vähän ilme muuttunut vuosittain, mutta sama periaate. Mä kerron siitäkin kohta vähän lisää. Mutta sitten jos nuorille haluaa materiaalia, Hannekin tuossa jo aikaisemmin näitä esitteli, eli Puonetalk on Ehytin oma nuorten kanava. www.puonetalk.fi-sivustolla löytyy tietoa päihteistä eri tavoin nuorille suunnatusti, eli siellä on videoihin linkkejä ja tietovisoja, niin sieltä löytyy myös nuuskasta esimerkiksi oma sellainen minivisa, niin nuoria voi innostaa käymään tutustumassa. Ja myös meidän verkkotyön ihmiset on tehnyt sinne nuuska-aiheisia videoita, niin kannattaa näitä nuorelle markkinoida. No, sitten näistä materiaaleista hän esittelikin heidän nikotiinihankkeen omia materiaaleja, niitä kylttejä tuossa ja sitä yhteistyössä oppilaitoksille tehtyä esitettä. www.ehyt.fi kautta verkkokauppasivustolta, eli meidän Ehytin julkaisukaupasta löytyy suurin osa näistä materiaalista, mutta nämä nuuskakoukkujulisteet ei siellä vielä tällä hetkellä ole, niin niitä voi tilata Hanne Munterilta suoraan hanne.munter@ehyt.fi. Siinä oli ne kolme eri julistetta, opettajille suunnattu viesti, nuorille suunnattu viesti ja sitten vielä se kolmas. Hanne kertoi omassa luennossaan myös sen toisen reitin, mitä kautta saa sen sivuston tilattua. Mutta tuossa keskimmäisenä näkyy tositietoa nuuskasta esite, ja se on meillä ihan juuri nyt joulukuussa tulossa uusi painos meidän julkaisukauppaan. Siellä löytyy vielä se vanha, mutta ne on valitettavasti jo loppuneet. Tässä on vähän päivitetympi versio, niin postikulujen hinnalla näitä voi sitten lähiaikoina tilata tuolta Ehytin verkkokaupasta. Vaikka tuo Smoke Free-kilpailu on nyt jo menossa, niin noita rastiratamateriaaleja voi kuka vaan hyödyntää. Sielläkin on ihan hyviä sellaisia tietokilpailukysymyksiä, mitä voi käyttää esimerkiksi terveystiedon oppitunneilla, niin suosittelen tutustumaan. Tämä nuuska-agenttitoiminta kiinnosti osaa teistä myös siinä, kun kysyttiin, mitä lisätietoa haluaisit koulutuksen aikana saavasi, niin voin kertoa tästä seuraavaksi vähän lisää. Tämä on lähtenyt sen kolmisen vuotta sitten tuolta Oulun seudulta, ja tässä oli ihan paikallisen koulun tarpeet lähtökohtana, että siellä mietittiin, että nuoret käyttää nuuskaa ja mitä tälle asialle voisi tehdä. Ja yhteistyössä sitten Ehyt ry, meillä oli ainakin aluekoordinaattori Sinikka Korpela siellä puuhanaisena ja muutkin työntekijät olivat siellä mukana. Saijakin varmasti oli äskeisen puheenvuoron puhuja siellä mukana.
Opettajien oppilaiden kanssa yhteistyössä niin lähdettiin pohtimaan, että mitä siellä voitaisiin tehdä. Syntyi tämmöinen nuuska-ankettimalli. Tässä on tavoitteena ehkäistä nuuskakokeilua ja käyttöä lisäämällä lasten ja nuorten tietoisuutta nuuskasta, sen vaikutuksista ja haastaa heitä kriittiseen ajatteluun. Ja nimenomaan vertaisvaikuttamismalli on tässä työvälineellä, eli nuoret puhuu toisille nuorille nuuskasta. Se on paljon vaikuttavampaa monella tapaa, kun nuoret he itse puhuvat toisilleen, eikä välttämättä siellä ole aikuinen aina puhumassa ja tuomassa sitä tietoa. Tämä soveltuu kouluihin, yläkouluihin sekä vapaa-ajan harrastustoimintaan myös ihan yhtä hyvin. Eli nämä nuoret nuuska-agentit on vapaaehtoisia 7.–9. luokkalaisia yleensä, esimerkiksi tukioppilaita, mutta muitakin aktiivisia nuoria on mukana. Ja he seuraa niin kuin nuuska-ilmiötä omassa koulussaan, lähiympäristössään, ovat saaneet tähän koulutuksen ja pitävät sitten tällaisia lyhyitä nuuska-infoja nuoremmille oppilaille. Tässä semmoinen kaavio just näkyy, että siellä koulutetaan eka ne ohjaajat ja ohjaajat kouluttavat sitten oppilaat. Tässä seuraavassa vielä vähän tarkemmin tämä kaavio näkyy ehkä tosi lyhyesti tai pienellä teille, niin voin avata tätä hieman tarkemmin. Eli me EHYT ry:stä järjestetään nuuska-agenttien ohjaajille ensiksi koulutus. Se kestää noin 2,5 tuntia. Kuka vaan teistäkin kiinnostuneista ammattilaista voi ilmoittautua tällaiseen nuuska-agenttiohjaajakoulutukseen. Esimerkiksi just terveydenhoitajia, opettajia, nuorisotyöntekijöitä koulun kanssa yhteistyössä työskenteleviä aikuisia näihin on osallistunut. Mutta miksi ei myös urheilupuolelta joku valmentaja tai muu ihan yhtä hyvin? Eli me haluttaisiin lisätä enemmän myös urheiluseuroihin tätä yhteistyötä. Sitten nämä koulutetut nuuska-agenttiohjaajat kouluttaa nämä nuoret siellä koulussa. Ja heidän koulutuksensa kestää noin 2 tuntia. 7.–9. luokkalaisia oli nämä tulevat nuuska-agentit, jotka siihen koulutukseen osallistuu. Aika samantyyppinen sisältö on kuin näille ohjaajille, mutta vähän kuitenkin erilainen. Näihin kaikki on olemassa valmiit materiaalit. Ja ne löytyy sitten meidän EHYTin kautta, eli ei tarvitse siitä huolestua, että pitäisi jotain omia materiaaleja alkaa luomaan. Myös harjoituksia ja tehtäviä on mukana. Sitten kun nämä nuoret nuuska-agentit on valmistunut siitä koulutuksesta, heidän tavoitteena on pitää nuuska-infoja nuoremmille oppilaille 5., 6. ja 7. luokkalaisille koulussa. Ja ne kestää noin 20 minuutista eteenpäin yhteen oppituntiin. Ja kun he ovat pitäneet ensimmäisen nuuska-infon, he voivat hakea tällaista Open Patch-osaamismerkkiä. Sähköistä osaamismerkkiä. Tämä on myös kannustimina monelle nuorelle, että voi liittää sitten omaan CV:hen ansioluetteloonsa tai vaikka kesätyötä hakiessa mainita siitä. Samanlaisen Open Patch-osaamismerkin saatte nyt tästäkin koulutuksesta sitten, mutta vähän eri nimellä. Sitten tehdään koko ajan arviointia tästä ja tämä olisi niin jatkuva malli. Toivotaan, että jokaisessa koulussa että vuosittain sitten uudet oppilaat käyvät tämän samaan ja koulutetaan uusia nuoria mukaan toimintaan. Näitä on jo muutamia satoja koulutettu tässä muutaman vuoden aikana. Tässä on vielä lyhyesti, seuraavassa diassa voi nuorillekin markkinoida tätä, että mitä ne koulutetut nuuska-agentit siis ovat. He ovat nuoria, jotka tietävät nuuskasta vähän enemmän kuin nuoret keskimäärin, ovat sellaisia nuuskaosaajia siinä tietopuolesta nimenomaan. Seuraa nuuska-ilmiötä omissa toimintaympäristöissään, mutta eivät seuraa sillä tavalla yksittäisiä ihmisiä, vaan juuri sitä oman koulun, esimerkiksi siellä nuorten verkostoja ja muita. Pitävät nuuska-infoja vielä nuoremmille oppilaille ja järjestävät kivoja nuuskattomia tempauksia. Jos kiinnostuit tästä nuuska-agenttiohjaajatoiminnasta, niin kannattaa ehdottomasti ottaa yhteyttä meihin ja tilata tämä maksuton koulutus teidän koululle tai nuorisotilalle tai sinne kuntaan. Me toivottaisiin, että mukana olisi vähintään 5 ammattilaista aikuista. Voi olla myös vapaaehtoisia, ihan yhtä lailla, nuorten kanssa toimivia.
Ja sitten kun olette saaneet sen porukan kasaan, voitte ilmoittautua smokefree@ehyt.fi sähköpostilla. Näitä koulutuksia pidetään ihan ympäri Suomen. Mistä voi käydä tutustumassa, eli sitä smokefree.fi-sivustolta löytyy kaikki nuuskaagenttimallin. Ne on ihan saatavilla, niin kaikki nämä materiaalit. Sitten tästä smokefree-kilpailusta, joka on varmasti monelle nimeltä jo tuttu 30 vuoden takaa. Ehkä itsekin olette osallistunut ihan nuorenakin tähän mukaan, niin tämä on nikotiinittomuuskilpailu nimellä nykyään. Eli tässä on nyt mukana muutkin nikotiinituotteet kuin tupakka. Suunnattu yläkoululaisille sekä kouluryhmille, luokille että nykyään myös harrastusvapaa-ajan ryhmille. Heitäkin voi ilmoittautua mukaan. Nämä kisassa osallistuvat sitoutuu yhteisellä päätöksellä olemaan tupakoimatta käyttämättä nuuskaa, sähkösavuketta eli näitä nikotiinituotteita 150 päivän ajan. Eli tämä kilpailuaika on lokakuusta tuonne helmikuun loppuun. Ja sitten kuukausittain arvotaan kannustuspalkintoja luokille ja pääpalkinto on 1 000 euron arvoinen palkinto. Nykyään emme voi enää rahaa lahjoittaa, mutta se on kuitenkin sama summa, se 1 000 euroa ja sen arvosta sitten joku muu palkinto sille voittaneelle luokalle. Hanne kertoi tuosta heidän nikotiinihankkeestaan aiemmin, Hanne Munter, niin tässä on tämmöinen nuuskakoukkuvideo ja linkki siihen. Sätimisen jäljillä on myöskin tuotettu täällä meidän Ehyt ry:ssä. Tässä on vähän ehkä lisätietoa siitä nuuskan pH-arvosta. Kannattaa tutustua. Emme katso sitä tänään täällä, mutta linkiksi teille. Tässä on linkkejä hyvin lisätietosivustoihin. Lopuksi pienellä näkyy, mutta voin lukea otsikot smokefree.fi, mainitsin jo aiemmin. Sitten me ollaan pidetty Ehytissä aikaisemmin tämmöisiä Nuuska nuorten arjessa verkkovanhempainiltoja. Se tallenne löytyy tuolta linkin takaa. Stumppi.fi-sivustolla ehkä enemmän tupakoinnin lopettamiseen, mutta niitä materiaaleja voi aivan hyvin myös niin kuin hyödyntää nuuskan lopettamisessa osittain. Niin siellä kannattaa tutustua Hengitysliiton hyviin sivustoihin. Fressis.fi ja nikedu.fi löytyy myös nikotiinitietoutta ja nikotiinittomista tai nikotiinituotteista ja niiden käytön ehkäisemisestä. Hammaslääkäriliiton sivustot suun terveyteen liittyen kannattaa tutustua. Tuossa linkki sinne myös päihdelinkin sivustolle ja THL:ltä löytyy myös oma tietopankki aiheesta. Sitten jos kiinnostaa enemmän nämä maahantuotiasiat, laki- ja tulliasiat, niin Tullin sivustolta löytyy sitten näistä tupakkatuotteista tietoa, kuinka paljon niitä saa maahan tuoda. Kiitos mielenkiinnosta. Mutta kello on sen verran, että me aletaan tässä lopettelemaan tätä historian ensimmäistä aluetyön ehkäisevän päihdetyön osaa ja verkkokoulutusta. Ja haluan kiittää teitä kaikkia, kun jaksoitte kuunnella 1,5 tuntia siellä omien koneidenne takana. Tuossa on vielä meidän ehyt.fiin kaikki niin kuin verkkosivuosoitteet ja myös meidän sosiaalisen median kanavat. Kannattaa niitä seurata, jos ette vielä seuraa. Facebookista löytyy myös Ehytin alueelliset ryhmät tai sivustot itse asiassa. Etelä-Suomi, Länsi-Suomi ja Ehyt, Pohjois-Suomi. Niitäkin kannattaa seurata, jos haluatte alueellista tietoa jatkossa meidän koulutuksista, tapahtumista ja tilaisuuksista. Siellä ihmiset kirjoittaa kiitoksia. Minäkin haluan kiittää teitä kaikkia sen pitemmittä puheitta. Toivotan hyvää joulukuun jatkoa. Nyt on jo joulukuu alkanut ja oikein leppoisaa ja rauhallista joulun odotusta kaikille. Kiitos, hei!